Toto 4 Vincennesissä ja on jälleen aika B-lähtö, eli Prix de Bourgogne, joka aloittaa tämän Toto 4-kierroksen. 4 parhaiten sijoittunutta saavat paikan tästä Prix de Amerikin tammikuun viimeiselle sunnuntaille. Useat näistä, tai oikeastaan muutamat heistä, ovat jo saaneet paikan. Tässä kierroksen ensimmäisessä kohteessa on jo siis mukana hevosia, jotka ovat jo selvittäneet tiensä finaaliin, eikä heidän tarvitse olla 4 parhaan joukossa. Mutta uskon silti, että kaikilla on kova halu yrittää olla kärjessä. Ja yleensä tässä lähdössä ajetaan vähän kovempaa, koska sen jälkeen tulee vielä yksi B-lähtö. Viimeisessä B-lähdössä ne, jotka ovat jo paikan saaneet, eivät aja enää niin hampaat irvessä. Ennen siis päätapahtumaa ja tammikuun viimeistä sunnuntaita. Mutta uskon, että tässä kisassa ajetaan kyllä ihan tosissaan kilpaa. Mun mielestäni meillä ruotsalaisillakin on hyvä mahdollisuus voittaa tämä kisa. Mä uskon, että Borups Victorilla on huippumahdollisuus voittaa kilpailu. Ranskalaisista numero 2 Go On Boy tekee paluuta ja tarvitsee ehkä muutaman lähdön ollakseen parhaimmillaan. 3. Joshua Tree on jo paikka hankittuna ja en usko, että 2100 on sen paras matka. 4. Iguskisautonne ei ehkä ole samaa tasoa kuin Borups Victory. 5 Hokkaido JL hyötyy ehkä enemmän tästä matkasta. 6. Hooker Berry ei ole ollut muutamaan vuoteen ihan parhaimmillaan. 7 Inmarosa. Se oli hyvä viimeksi, mutta ei ole tämän matkan hevonen. Se on pitkän matkan hevonen. 8 Just Love You. Ja 9 Josh Power, joka on jo saanut paikan pääkisaan takariviin sitten. Sieltäkin löytyy hyviä hevosia. 14 Jabalpur on mun mielestäni takarivin hevosista kiinnostavin tässä lähdössä. Mutta muuten ei kenelläkään näistä kuitenkaan ole samaa kapasiteettia 2000 metrillä kuin esimerkiksi Borups Victorilla, joten haluan varmaksi ekassa lähdössä Borups Victorin, ja haastajat ovat 2, 3, 5 ja 8. Ja sitten tietysti myös numero 14, se oli viimeksi paljon luotettu, mutta se paljastui sairaaksi. Toinen kohde. Olen joutunut luottamaan hieman ollakseni rehellinen tähän Paris-Turf-lehteen, joka on tavallaan Ranskan vastine Travrondenille Ruotsissa. Se on sanomalehti, joka ilmestyy Ranskassa joka päivä ja sisältää pelkästään ravi- ja laukkavihjeitä. Se tulee aivan samalla tavalla kuin vanha Expressen tuli paperimuodossa. Ja siinä he laittavat järjestykseen numerot 1, 4, 10 ja 16 toisessa kohteessa. 3. kohde, ja itse ajan tätä Timo Nurmoksen Barn Readyä, joka tekee täällä debyyttinsä Vincennesissä, niin se on todella hyvä hevonen, sen me tiedämme. Se on uskomattoman kyvykäs. Joten sillä pitäisi normaalisti olla hyvä mahdollisuus, jos se on samanlainen kuin kotona. Muitakin vaihtoehtoja on, ei saa aliarvioida vastustajia tässä, koska siellä on muutamia hyviä hevosia. Muun muassa numero 16 Kiss Me Again, sekin on todella hyvä hevonen. Sitten tämä numero 2 Trogir, jolla on myös todella korkea kapasiteetti. Trogir tulee tähän 2 peräkkäisen voiton jälkeen. Tosin ei ole startannut sitten marraskuun, mutta silti mielestäni meillä voi olla varma, ja voin sanoa, että kaikki sopii silti hyvin toiselle Trogirille. 1, 2, 16 kolmannessa kohteessa. 4. kohde, viimeinen Toto 4 kohde, ja kyseessä on Monte-lähtö, ja täytyy sanoa totuuden nimissä, että sitä ei ole ihan helppo veikata. Sanonpa 6, 8, 10 ja 12, koska olen saanut apua Paris-Turfilta, ja heidän ranking on juuri tämä 6, 8, 10 ja 12. Siinä se sitten olikin. Onnea ja nähdään myöhemmin. Hyvää sunnuntaita kaikille, näkemiin.